Heippa kaikille! Nyt on taas Animal Essi täällä vauhdissa tekemässä näitä taisteluepisodeja. Se vippa-elistä oli aika epic. Kantui vaan sen niinku hakata. Mulla ei kyllä käynyt mitään. Se asuu väärään paikkaan, mutta seuraavassa pakissa. Niin alakerta. Au. Miksi tuolla? Eihän kun tuossa sanonut, miksi kanataan? Se ei kanaa kaaka. Siinä on vuoriksi. Mahtavaa näitä toinen. Onneksi me ollaan tätä mikä on tommonen vähän aseistettumpi tyyppi kuin palomiekassa tuli. Minä vähän vasemmin. Ei voi mitään. Mä taas pikku battlen nyt palataan hetken. Takana ollaan. Ei kun takkaan ollaan. Itse asiassa. Otetaanko toi yksi? No. Onneksi me itse ei kuoltu. Vaan toi meidän se kelle me pelataan, niin se kuoli, miksi me ei kuoltu. Ei voi mitään. Mä olin aluksi siis tämä. Nyt valittaa pausseilla tää Roddian jäppä. Yksi Battle Droidi ja Kondoku. Siinä on mulle vastukset. Tätä ja laitsaat. Kaikki kävi. Mitä ihmettä? Joo, mä leijan ihan, että nähdään pian. No niin, nyt ollaan tuolla tyyppiä vastaan kohdassa. Ei mitään. Sehän on ihana tavalla. Siis mä vielä kaikki nää battlet. Ei, että mä oon surkea. Ota joku palkkio metsäseen tai kauan palkkiosta. Miten ainakaan niin paljon. Hyvä tämä. Sitten täällä Lord Vader. Tää on heti battle. Herra nuorukainen Vader. Tää on niin tuskallista. Koodari 32 nimi nykyäänessä tässä meidän projektissa. Ja lukee on sitten Nörtti 338 tai 332. Oikein haluatte sen sanoa vain. Tutoriaali. Jos mä luken tuo. Nyt sellainen kunnon Battle Droid. Minä se toinen aina se Antti vahvaa se meni helpommin kuin on odottanut. Otetaanko toinen perään? Joo. Käykö nää alkaa? Okei.
Tää on tämmöinen paras. Tää on Darth Vader.